takaisin Possen tain pariin. Meidän seuraava tähtivieraamme on tehnyt jo yhden erittäin menestykkään uran, joka odottaa enää lopullista paketointia. No, se on just näin, ja samaan aikaan hän aloittelee jo jotain uutta. Tervetuloa Sunrise Avenuen keulakuva Samu Haber! Olympia mitaleita ollenkaan nyt mukaan. Onneksi saadaan tehdä tämä haastattelu suomeksi, kun niinku huomaa se sujuu multa. Se on kyllä miellyttävää. Niin kyllä. Mut siis pakko sanoa, että Samu, ihanaa, että me saatiin sut tänne ihan paikan päälle, koska siis viimeksi olit live, tai nyt oot livessä, viimeksi olit etäyhteydessä. Niinpä taisin olla. Mm. Joo. Upea taito. On tää mukavampana. Ihanaa, kun meillä on yleisöä pitkästä aikaa. Siistiä. Joo. Sullahan on sattunut ja tapahtunut viime aikoina kaiken näköistä. Mitenkä sun elämä tällä hetkellä voi? No siis nyt kun mä istun tässä Possen sohvalla ja mä en taaskaan tiedä mitä täällä tapahtuu tänään, niin tietysti tietynlaista turbulenssia varmaan luvassa, mutta kyllä siis pakko myöntää, että on ollut aika nastaa pysähtyä kotiin, ja vaikka tässä on ollut paljon niin kuin huonojakin puolia tässä viimeisessä vuodessa puolessa toista, niin hyvä meininki. Joo. No Sunrise Avenue on aika lailla tiensä päässä. Siellä on enää Euroopan kiertue ja Olympiastadionin isot keikat tulossa. Mikä on niin kuin viimeinen tieto, koska pääsette näitä keikkoja heittämään? No kyllä mä luulen, että ensi keväänä aloitetaan huhtikuun puolessa välissä ja sitten Stadikalla päättyy heinäkuussa täällä. Mutta tietysti tässä on opittu se, että ei tässä voi niin kuin varmaan mistään silleen olla, mutta mennään sitten, kun se on järkevää ja voidaan nauttia siitä kaikesta kimpassa ihmisten kanssa. Mutta eikä se keväällä ala. Mm. Sitä toivotaan. Niin, kyllä toi Sunrise Avenuen lopettamispäätöshän tuli siis joulukuussa 2019. 2 vuotta sitten, joo. Niin, ajattele. Pitkä aika sitten, ja sen jälkeen te jouduitte jäämään niin kuin pakon edessä kaikkien tietämistä syistä keikkatauolle. Niin onko tämä tauko tässä välissä, mitä te olette joutunut pitämään, niin jotenkin niin kuin vaikuttanut tuohon lopettamispäätökseen? Onko se niin kuin vahvistanut sitä, vai olisiko tullut ehkä jopa katumisfiiliksiä, että ei sittenkään? No tietysti tuossa kun niinku kuuntelee noita biisejä nyt sitten niinku pitkän ajan jälkeen, niin kyllähän sieltä tulee semmosia niinku herkkiä fiiliksiä, ja onhan se nyt ihan niinku kipeätä, mitä tuossa tapahtui tuon 15 vuotta. Mutta kyllä me nyt ainakin tässä kohtaa mennään ihan niinku, tai ainoa ajatus ja tunne itsellä on se, että mennään kohti, että toivottavasti nyt pääsis päättämään ton tarinan, ja ei ole niinku vielä ainakaan tullut se fiilis, että kaivetaan kitarat naftaliinista vielä niinku jatkoakin varten, mutta mistä sitä niinku elämästä näköjään muutenkaan mitään tietää, että mennään nyt tää pätkä ja toistaiseksi ainakin tilanne on tää. Niin, no ehdottomasti, siis toihan on niin mielettömän pitkä ja upea matka, että siinä on varmasti paljon tunteita. Ai se upea ura, missä johon niin siis... En naurannut sille, nauroin niin. Itselle. Se on niin iloinen upea ura. No, mut se on, ja sä oot mennyt iloisesti ja upeasti jo kohti uutta myös. Sähän oot alkanut tekemään omaa soolotuotantoa suomen kielellä. Ja tää mua kiinnostaa tosi paljon, koska eikö se yleensä mene niin, että aloitetaan suomen kielestä ja sit siirrytään vähän niinku siihen kansainväliseen haastavampaan eri kieliin, niin miten sä teet tän näin päin? Miksi? No mä huomasin, että mä en enää pärjää siellä, niin mulla on pakko tulla tänne. No ainakin jos niin soittolistoja katsotaan, niin kyllä sä ihan hienosti oot pärjännyt ihan tällä kotimaisella suomen kielellä. Nimittäin meillä on sulla yksi yllätys. Kyllä. Sun ensimmäinen single, Enkelten kaupunki, on striimannut kultaa. Vautsi, on muuten eka. Eka. No siis eka, no on se myös eka biisi, minkä mä julkaisin. No niin. Ai vitsi, kiitos ihmiset, ihanat, että tsemppaatte ja tuette tuolla, ja tietysti koko jengi, joka tuota tekee, ja vautsi. Hei, mitä tää tämmönen tunnustus sulle henkilökohtaisesti merkitsee? Onks tää niinku rastiruutuun to-do-listalla uralla vai... No en mä kyllä kultalevyjen takia lauluja tee niin kuin ehkä enää varsinkaan, mutta en mä kyllä tuolta ihan piru hyvältä tuntuu, eihän se nyt voi niin kuin sitäkään kiistää, mutta on se osoitus siitä, että kaikki tuossa jengi on tehnyt hyvää duunia taas ja ihan mieletön kiitos jälleen siis jengille, jotka laittaa tuolla niin kuin toivoa sitä radioa.
studioissa ja muualla. Ja toivottavasti pääsi joskus vetää livenäkin ton biisin, että sehän on tuossa jo vuoden päivät ollut vaan tuolla niinku digitaalilistoilla. Joo, juuri näin. Mutta hei, kiitoksia tästä. Tämä meni todella hienosti suomen kielellä, mutta sun toinen kotimainenhan on siis saksa. No joo. Niin, osaa monta sanaa. Mitä jos niin pureuduttais vähän siihen maailmaan, niin Aku sua odottaa tuolla. Jaha, ole hyvä. Kiitos. Astu tohon. Tervetuloa puhumaan saksaa. Meillä kaikilla on edessämme pieni ja hyvin yksinkertainen peli. Samu, sä puhut täydellisesti saksaa, eiks niin? Älä välitä siitä. Mitä tähän liittyy? Joo, se selviää sulle myöhemmin. Sä puhut täydellisesti saksaa, eiks niin? Ai saakeli. Joo. Joo, hyvä. Loistavaa, koska tässä meillä on kolme... Sä laitat sinut sinne pyllyn kohdalle ilmeisesti ton... Se on varmaan Viivi ja sun ihan oma asia. Joo, joo. Terveisiä kotiin. Joo. Ja tässä meillä on kolme possalaista, jotka ei osaa saksaa laisinkaan. Sitten meillä on täällä monta. He lukee sulle kohta saksaksi lauseita. Just. Jotka sä käännät. Sun pitää kääntää ne täydellisesti. Siis täydellisesti. Suomen kielelle. Joo, ihan suomeksi. No niin. Voit myös yrittää ruotsiksi, mutta tähdätään suomen kieleen. Kieliopillisesti lausejärjestykset kaikki. Näin pois päin. Ja vol. Jos ne menee täydellisesti, kaikki on hyvin, mutta, ja nyt päästään tähän kuminauhaan. Jos tulee virheitä, lause ei mene niin kuin pitää, niin saatte molemmat kuminauhaa takamukselle, eli Gummiband auf Arschen. Onko ymmärretty? Tuttu se formaatti saksasta vaan vieraan. Olisiko siihen päästä ehkä? Koko perheen ohjelma. Tervetuloa seuraamaan. Gummiband auf Arschen. Joo, hyvä. Loistavaa. Ja täältä, koska te rakkaat katsojat olette tehneet Suomen pienimmän päätöksen, olette valinneet, että HP aloittaa tämän kielikylvyn. Ole hyvä, HP. Luotan sinun. No niin. Ich heiße Samu. Ich habe eine Musikgruppe und habe vor hier das Stadion zu rocken. Minun nimeni on Samu. Minulla on tämmöinen musiikkiyhtye. Älä nyt takeru niin pieni. Ja hier das Stadion zu rocken. Se Stadion. No, voi olla ääntämisiä vapauksia. Joo, toi on se eri murre. Mutta tulemme täällä rokkaamaan stadionin. Joo, tää oli Kölnin murretta. Se meni aivan oikein. Hienoa, hienoa. Aivan. Joo, siellä oli sidesana tällainen, mutta sitähän käytetään. Kölnissä käytetään. Kölnissä nimenomaan. Ja jos haluat puhaltaa pelin poikki, jossain vaiheessa alkaa niinku ahdistaa, niin meillä on käytössä myös turvasana. Kuuluu Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung. Ja tiedätkin varmaan, kyllä, että se tarkoittaa vastuuvakuutusta. Mulla se ainakin toimii Berliinin reissulla. Terveisiä sinne Kitkat-klubille. Ja Jaska, ole hyvä. Lehmfrau und Butzemann sind große Helden für mich sowie für andere Finnen. Tuttua, siis Voice of Germanista on käyttänyt lausetta monta kertaa. Onko tämä jo tätä käännöstä? Ei, vaan nyt se alkaa tästä. Eli siivooja ja turvamies ovat toisenlaisia suomalaisia. Oikein käännetty lause menee. Savinainen ja Mörkö ovat suuria sankareita minulle ja muille suomalaisille. Ai saatana. Ja nythän tapahtuu niin, että käytämme tätä preussilaista kannustinta. Tulee rangaistus. Eins, zwei, drei! Ja tämäkin ääni on tuttu saksalaisista formaateista. Hyvin toisenlaisista. Ai saakeli. Okei. Puhuit näistä toisenlaisista suomalaisista. Kun sä olet ollut suomalainen Saksassa, niin kutsuttiinko sua koskaan Mamuhaaberiksi? Joo, aina. Mennään eteenpäin. Joo. Hyvä, ole hyvä. Ole hyvä. Joo. Oi, please. Mein Kanu ist klein, aber ich besitz einen ordentlichen Ruder. Sä lausut todella huonosti siis tuota kieltä. No mitä sä pitää? Mein Kanu ist klein, aber ich besitz einen ordentlichen Ruder. Sano se rauhallisesti kerran. Mein Kanu ist klein, aber ich besitz einen ordentlichen Ruder. Ja nyt pitäisi tulla oikea vastaus. Joo, koska tämä nyt kolme kertaa tulee eri murteilla. Selvää. Ja. Eli kanuunani on pieni, mutta se valaisee kaupungin iltataipaan laajasti. Se, oh hei, melkein kanoottini on pieni, mutta minulla on kohtuullisen kokoinen mela. Mamuhaaberi! Mamuhaaberi,
Loistavaa. Älä siihen samaan ja kohtaan. Tästä se lähtee preussilaista kannustinta. Ein, zwei, drei! Kiitos. Loistavaa. Sitten Jaska, ole hyvä. Ja. Mikä se turvasana oli? Palataan siihen myöhemmin. Se ei enää tarvitse tässä vaiheessa. Mä tulee samaan kohtaan. Samaan kohtaan osuu jo molemmat. Nyt koeta tähdätä vähän eri kohtaa. Joo. Ole hyvä. Alemmas. Fall ist es im fürlichen Erleben würde, dass der Trainer Ville Peltonen den Kanada-Kleuch auf seine geopäden Armen tragen würde, wäre ich breiten immer Gitarre und Lederhose zu wertigen. Tehdytä vaan se kuminaa. Joo, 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 joo. Ja oikea vastaus on, Ville Peltoselle. Jos näkisin päävalmentaja Ville Peltosen nostavan keväällä Kanadamaljan suorille käsille, olisin valmis luopumaan kitarastani ja nahkahousuustani iäksi. Ein, zwei, drei! Kiitos vierailusta, Samu Haiheen. Danke und wir sehen uns im A-studio. Se on yksi klubi Berliinissä, siellä jäädään. Kiitos, Samu. Vastustuskykyä koko posselle tarjoaa Marlishot.